Mä oon ihan järkyttynyt, kun mä juttelin tässä yhtenä päivänä mun uusien ystävien kanssa, jotka on 15-20-vuotiaita. Ja mä huomasin, että me ei ollakaan samanikäisiä. Ei niillä olekaan samat asiat enää in. Esimerkiksi homot ei ole enää muodissa ilmeisesti. Ihan sivulausessa mainitsin, että mulla on homoystäviä. Enkä alleviivannut sitä mitenkään, heittänyt mitään typerää ysäriläppää, että homot on niin trendikkäitä ja kansainvälisiä. Vaan ihan sivulausessa sanoin vaan, että silloin kun mä olin siellä Sampon ja Petterin häissä, enkä pitänyt siihen väliin mitään semmoista pientä taukoa, jossa kaikki ihmiset voi ihmettyä siitä, että ei ole totta, what? Mitä se sanoo? Homoystäviä, ei voi olla totta. Vaan ihan sulavasti. Niin silti he oli jotenkin sen näköisiä, että heille on ihan normaalia, että joku on homo. Oikein hiero tahallaan sitä mun naamaa, että he on niin aitoja ja suvaitsevaisia ihmisiä, että he ei edes huomaa koko asiaa. Jumalauta, minkä työn minä olen tehnyt. Ihan ensi alkuun mä opettelin olemaan sanomatta neikeri, ja se on kuulkaa lahtelaiselle aika vaikea työ. Niin sitten on kokonainen tämmöinen sukupolvi, jotka on herännyt vaan yhtenä aamuna, että kaikki on ihan normaalia. Se on ihan normaalia, että joku on homo. Ei se meille ollut normaalia. Joku on joutunut opettelemaan nämä asiat. Ei niiden nuorien ole tarvinnut käydä koko homosavottaa läpi. Minä olen tehnyt ihan helvetinmoisen työn, opetellut sen pienen tauon, mitä kukaan ei huomaa. Niin miksi kukaan ei huomaa? Ja kyllähän mä nyt itsekin tajun, että mikä on idiotimpaa sinkkuihmiselle kuin hengalla homokavereiden kanssa. Että sä itse seuraa ollenkaan, kun sä meet siellä homobileistä, homojuhliin ja homokaraokesta homojatkoille. Keski-ikäiset naiset on nykyään nää fag-hägejä. Vittu, että vitut.